Ladies and gentlemen. Onko tää 30 se olisi, mutta ehkä minä nyt en täällä pikkupyssyllä sitä yritä. Nyt pääsee tosi toimiin tämä. No, kävi sit noin. Tämä pyssy. Aakiko. Aakes, ainakin yksi. Kovin on kuivat nuo. Pitää panna kyllä öljyä nyt heti ensimmäisenä. Ihmeen mä oletin, että minä en ole tätä oikeasti paljon käyttänyt, että tämä lyöpi niin kuin rajusti, mutta se on joten niin vaimennettu silleen jännästi, että se on tommonen tiheä isku, mutta onkohan se nyt tää sillä tai ei oo. Nytkö ois tää sillä? Joo. No entäs sitten niitä muita toimintoja? Mikä se tämä oli? Joo, se jättäisin tuo. Tuossa on nui. No. Ensi kakkonen. Joo, no ei ollut mitään eroa. Kolmonen. Tää on kiva. Se kelaa tuon auki tulee hissun kissu. Tää on ulkohommissa hyvä, niin eilinen vatukko on tuo mutterista. Kokeillaan vielä tämä hetkinen. Ei siinä oo kuin 3 näitä. Joo. Mitenkäs mä saan pois sen? No nyt. Joo. Yksi hirtti kiinni. Kaikki aukesi ihan samalla lailla. Kaikki muuten, mutta yksi ei. Se mä nyt kiinni eikä auki. On kyllä ihme, kyllä tuolla makitella pitäisi mennä, mutta katsotaanpa nyt tällä.
Ei, pitää olla adapteri. Adapteri. On tää. Tälle ei riitä ilma. Ei perkele Aaki. Aaki just alussa. Voi vittu. Onpa kumma, mikä sen jumitti? Kaasupillit. Mikähän ruppee lähtemään. Nyt se olisi vähän niinku laajentuneessa tilassa. Vois vaikka lähteekin. Ei muuten lähe. Voi perkele. On kumma. Nyt panin toisen letkun. Tuossa on tuo letkukela nimittäin, mikä ahistaa tuossa. Kävin ihan punahehkussa äsken ja sitten hakkasin tuolla, niin aakes vähän matkaa, mutta jäi paikalleen pyörimään, eli siinä ei ollenkaan jengoja ennen. Mikähän helvettille tässä yhdessä ainoassa ollut? Olisipa siinä ollut tappelu, kun olisi pitänyt pellolla ruveta irrottamaan mun pyörää. Perkele, siinähän on vielä tällä puolella vähän rikaat paikalla. Sieltähän ne löytyy tietysti. Joo, Pati, joo. On mä nyt tässä puhelimessa niin paljon aikaa, että ruppaa jo vituttamaan, mutta nyt pitää jatkaa tätä hommaa. Sori taas kiroilut, mutta se on mun puhetyyli. Oli tarkoitus, että plasmalla töhhyttelen nämä poikki, nämä helaat tuolta ja tieltä, mutta tästä nyt saisi, mutta tuolla on sen verran ehjän näköistä matskua, että on aika hankala saada särkemättä muuta. Mutta siellä oli sokka. Tämä juttu, tuolla on tilaa sen verran, että tämä on tarkoitettu purettavaksi niin, että tämä työnnetään nyt tuonne, niin että se pallolaakeri lähtee liukumaan pois. Minä otin sokan poikkeen sieltä, se sokkapihit on todisteena siinä. Ja tuonne panin tuommoisen 20 millin pultin ja jatkomutterin ja sitä äsken jo pikkusen veivasin, niin kyllä lähti liikkumaan tuosta. Ja hyvältä näyttää. Pitää jatkoa siitä. Työ voitte katsoa tuolta päästä, ruppeeko se liikkumaan. Minäpäs tästä pyöritän. Kyllä tämä teillä eteen näyttää. Täytyy minun kokeilla käällä, että liikkuuko tämä. Kyllä liikkuu. Juu, ihan oikeasta välistä. Vittu, tämä on yllättävän hyvä juttu. Päin, niin se sitten voi liivuttaa tänne päin sitten sitä. Pitäisi jo sitten tästä nosturilla nostaa. Jos se tuossa olisi, niin ei se tipaha
tuoreena, kun se jää sinne reikään vielä. Niin. Tää pannaan nyt tämä alas, että ei jää nosturin varraa. On mulla kyllä ihan oikein ulosvetäjäkin. Se kävisi tuohon. Nyt kun se on jo liikahtanut, niin se ei ole kovin tiukkakaan. Varmaan ja moni kerkesi ajatella, että no eikö sillä perkele ole ulosvetäjiä. Löytyyhän se saatana. Ihan vieressä oli tämä oikeasti. Tämä tähän. Se tietysti oikein kunnolla käyttäisi. Yltääkö tämä iä sitten? Kyllä männä, mä en oo lipsahtaa. Ei oo keskellä. Tuonne päin ja tuonne päin. Nyt. Hui! Ei onneksi ollut sormet välissä. Ihmeen hyvin kyllä lähti, ei voi muuta sanoa. Nyt onkohan se holokki tuolla päässä nyt irti sit. Kunhan se ainakin valmiiksi välillä. No ihan lähti vetäisemällä. Juupa juu. Se on tässä. Tämä hölökkästävä tässä on ihan oikeasti välillä tämä itse laakerikki. Nyt sitä pitäisi kaiken järjen mukaan taas nosto. Näin. Sitten se pitäisi lähteä. On siellä vielä jarruletkut kiinni, mutta antaa nyt olla vielä niin. Oi, tuntuu painavalta. Entäs jos nostaa vaan enemmän? Enemmän ja enemmän. Eikö se puttoo jo omasta painostaan pois? Ei se paljon enempää sovi tuossa, että se rupeaa nousemaan ilmaan koko hoito. Kyllä se tuolla jarruletkut pitää nyt ottaa. Eikaan. Nyt se lähti nousemaan koko paska alas, siitä vähän takaisinpäin. Nyt sen pitäisi siitä tulla, kun olisi joku kaveri, joka kiskoisi tuota toista puolta. Perkele. Ei tule. Ei onnistu. Otetaanpa suunnitelma B. Nostetaan nyt ihan kunnolla. Niitä nousee tuo koko paska ilmaa. Sitten pölkky alle. Noin. Nyt minä otan liinalla kiinni tuosta telistä itsessä. Ja sehän periaatteessa kun nostur ei sovi sinne alle menemään, niin sehän väjäyttää sitä silloin tänne päin, eikö niin? Tästä. Tuosta vuotta. Tämä on keventäjä ja samaan aikaan. No niin, sehän tuli sieltä. Järjen riemuvoitto, mutta ei vaan vielä mahu tuosta välistä tulee. Voi helvetti. Enemmän olisi pitänyt nostaa. Mutta aika kivasti lähti. Tietysti kikauttaa kuatua tuo, kun minä tästä keveen. Se on niin huulilla. Perhana kun olisi 2.4 nyt. 4.2. Tuolla on tuommoinen parrun pätkä. Nyt se maa. Nonni.
Nyt on tämä hyvä juttu. Joo. Mitenkäs se tuo akselinpää sitten? Kyllä se on kulunut tämäkin. Voi helvetti. Ei hyvä juttu. Vois voi ollut edes toinen, mutta kun on molemmat. Leikkauspöydälle potilas. Potilas Saarinen. Pysyisikö se siinä? Ikävästi jää vähän noihin jarrorumpuin kanssa silviisi, että se on siitä lähdössä johonkin päin. Ei ole hyvä. Siitä on turvallisuus kaakana, kun se... Pitääkö tämä panna näin päin? Ei ole hyvä näinkään. En tykkää. No, siinäpähän ihhaillaan sitä. Niin, kun se ei edes pysy tällä. Voi juuttaa. Kökkö. Nyt se jäi siihen. No nyt. Oikein paljon päivää iltavuorosta tai alkuiltaa. Olen vähän tässä omalla ajalla rakennellut ja mulla on ollut monesti haaveena, että kun saisi semmoisen porkkana sorvin tehtyä, että pystyisi sorvoamaan tästä ulkopuolelta. Muuallakin kuin sorvissa. Ja tässä kun on nyt keskellä reikä ja hyvät jengat, niin mulla tuli visio siitä mieleen. En ole tällä periaatteella tätä juurikaan ennen miettinyt, mutta tein tämmöisen. Tässä on nyt niin kuin pronssiakselista tehty, pronssiakselista tämmönen jurpelo tai hulukki, jurpelo. Ja tässä on toinen hulukki. Ja tämä sitten tässä niin kuin näin liukkuu, on kääpäinen. Tähän voi panna rasvaa ja sehän kestää pyörittää ihan aika lailla. Ja tässä on irtohologin vielä nämä osat kiinni, että jos niin tarvii nyt hitsailla jotain, niin tämähän vientys vähän kuitenkin. Se ei, jos sitten se ei pyöri, se ei voisi niin kääpäinen olla tämä. Eli nyt ja sitten jos tarvii täällä jotain muuta ajoa kuin tämä just, niin voi niin tässä vähän sietoja tehdä. Ja nyt tämä on esimerkiksi sijaittu niin, että saa työntää pohjaan, niin tulee just oikea syvyys. Tämä juttu tuli niin kuin sivutuotteena tässä, että tajusin vasta äsken, että onpa hyvä kun voi. Itse asiassa saisi mennä vielä syvemmälle näköjään. Noin. Ja tässä on sorvin tommonen terä ja tommonen salmiekki pala on siinä. Minä tiedän tuon palan aika kevytleikkuiseksi. Ja tää hits on siis tuon. Suuri osa porukasta sen varmasti jo tajus. Ja aion pyörittää akkukoneella sitä, tällä isolla akkukoneella. Näin. Ykkösellä täysillä, taitaa 550 kierrosta olla, on varsin sopivalta vaikutus. Näin. Tälleen vaan. Tuossa on tuo jurpelo sitä varten, että se on suurin piirtein tasapainossa. Tämähän ei kestäisi pyörittää kuin ihan tämmöistä vahtia ja muuta. Ja tämmönen niinku, kun on tätä massaa tässä, niin tämähän tekee helvetin hyvää tälle jutulle. Ja tuo toinen puolihan on kansan väliä ja minä saan tällä samalla vehkeellä ajettua tuonkin sitten. Siellä on samalla lailla M16 kierre tuossa päässä. Tietysti pitää kun se on 40 millinen tuopia ja tämä on 60 millinen. Näin. Tää toivoo, että tämä ei kulu nyt sitten. Mutta jos se nyt ei ole hiekkoa välissä, niin ei sen kyllä pitäisi hirveästi kulua. Noin. Tää pitää muistaa kyllä pyyhkiä hyväksi aina, että ei oo vaan mitään kökköä tässä. Sitten kun oikeasti ruppee töihin. En tiedä, että jaksaako akkuporakone pyörittää, mutta tiedän sen, että silloin kun tästä niin kun lähtee vasta vähän pinnasta ja sieltä tieltä, niin silloin se pyörii yllättävän kevyesti. Mulla on kokemusta niin kuin semmoista sisäpuolisesta niin sanotusta aarporauksesta.
niin se yllättävän vähän ottaa voimaa, mutta sitten kun rupeaa lähtemään niin kuin koko ajan lastua, niin sitten se ottaa voimaa. Mutta tietysti ohut lastu ei niin paljon kuin paksu lastu. Mutta aion yrittää tulla akkukoneella ja tarvittaessa tietysti laittaa putkipihit siihen varreksi, että tähän porakoneeseen oli tähän niinku semmoinen vaaras, mutta se hajosi. Oli vähän liian tiukka paikka ja silloinhan se itse asiassa taas hehota tämä koko konekin. Tässähän se hajosi tämä. Palo jotenkin, savut sieltä minusta tuli. Kun yritin sitä yhden halkomakoneen hydraulipumppua pyörittää tuolla, niin se oli vähän liikaa. Kyllä se ihan syystä hajosi tavallaan. Tällä mostilla aion hitsata tuon. Tässä on 08 umpilanka ja just tuommoinen täyttäminen on paljon parempi tämmöisellä langalla. Yksi kerros, jos riittäisi semmoinen ohut täyttö, niin olisi hirmu hyvä tuolla rutiililangalla vetästä, mutta kun joutuu kasvattamaan, niin ei. Se menee niin kuumaksi, että ei siitä tule mitään. Se on ihan yhtä oottelua. Niin tällä nyt pystyy niinku ihan kerralla ottamaan vähän enemmän siihen. Tästähän puuttuu sentti tästä reunalta. Tuolta varmaan puoli senttiä. Saap sitä turruuttaa sitten. On kyllä aika mielenkiintoinen operatsuuni. Jos tämä onnistuu, niin tämä on minusta niin kuin aika iso juttu. Mutta jos tämä ei jaksa pyörittää, niin tämä akkukone, niin minä aion ehtiä semmoisen joko vispiläkoneen muurarilta veljeltäni siis, tai sitten joku semmoinen hirsmiesten verkkovirtakäyttöinen semmoinen, niin kuin norsupyssyksi sanottiin ennen aikaa, semmoista oikein helvetin isoa porakonetta, missä on niin kuin älyttömät välitykset. Niin semmoisella minä ajoin sitä silloin niin kuin omasta kaivurista noita korvakoreikiä mittaansa. Joo. Ei siinä muuta. Ei muuta kuin hitsoamaan.